Moikka teille kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tässä on jo muutamat muut vlogajat tehnyt omia Summer Bucket-listejä, niin nyt on mun vuoro tehdä Summer Bucket-listi. Mä oon aloittanut mun kesäloman vasta eilen, joten nyt tässä tulee mun Summer Bucket List 2017. Lähdetään kattelemaan, mitä mä meinaan tehdä. Kohta 1. Tää kohta tulee olemaan semisti aika haastava mulle, koska mä oon aika hidas ja huono lukemaan. Mut mulla ei oo kouluaikaan aikaa syventyä mihinkään kirjan lukemiseen, joten mä ajattelin, että nyt kun on kesä, niin mä lukisin yhden kirjan tän kesän aikana. Tää kohta on sellainen, mikä kuuluu ehdottomasti melkein jokaisen suomalaisen bucket listiin. Ja tää kohta on festarit. Suomessa on ihan sairaasti erilaisia festareita. On rockifestareita, on poppifestareita, on kaikenlaisia konemusiikkifestareita ja kaikille on jotain musaa jollain festareilla. Joten tänä kesänä mä ajattelin käydä ainakin yhdellä festareilla. Siellä on aina mukava tunnelma ja kiva tutustua uusiin ihmisiin, saa vähän telttailla ja saa ehkä ottaa muutamat rinksunkin ja kuunnella hyvää musaa. Ja jotenkin se tunnelma on aina niin katossa festareilla, joten festareille mä oon menossa. Tämän perinteen mä aloitin jo Lontoossa. Siellä Paddingtonin asemalla tanssahtelin, tein semmosen oman pienen performanssishown julkisella paikalla. Elikkä tää kohta on tee tanssiesityksiä julkisilla paikoilla. Se oli aika siistiä itse asiassa. Kaikki vaan käveli ohi ja saattoi vilkasta ja noin silleen, mitä toi tekee. Mut mä haluaisin nähdä, miten se toimii Suomessa. Onks ihmiset vaan silleen tuijottaa enemmän ja on silleen mitä vittua. Mun on tosi vaikea saada enemmän kuin yksi ystävä mun kanssa samaan paikkaan, samaan aikaan, niin että me oltais silleen ryhmällä, yhdessä jossain ja vietettäis mukavaa aikaa. Siksi tää mun kohta on, että mä menisin joko piknikille tai pussikaljalle tai sekä että molempia joidenkin mun ystävien kanssa tänä kesänä. Elikkä pussikaljailua kavereitten kanssa. Suurin osa teistä varmaan tietää ne Helsingissä olevat kaupunkikesäpyörät, ne Alepa-pyörät, ne keltaiset. Tänä kesänä mä ajattelin ajaa sellaisella Alepa-pyörällä. Mä en oo ehkä 5 vuoteen ajanut kunnolla pyörällä ja mä en ehkä osaa enää ajaa pyörällä ja mä en oo koskaan ajanut kunnolla kaupungissa pyörällä, joten tästä voi tulla aika mielenkiintoinen kohta. Mä ainakin luulen niin. Tänä kesänä mä ajattelin haastaa itteni ja käydä meressä uimassa. Ja tähän mä oon nyt valinnut Itämeren, koska mä oon käynyt vaan muutaman kerran Itämeressä aikaisemmin uimassa, koska mun mielestä vesi on ollut kylmää. Mä en hirveästi oo käynyt muutenkaan uimassa, joten tänä kesänä mä ajattelin haastaa itteni, käy meressä uimassa. Mä oon nykyään aika semmonen luontoihminen, mä tykkään liikkua luonnossa, mä tykkään retkeillä luonnossa, mä tykkään keräillä marjoja ja mä tykkään erityisesti tehdä semmosia telttaretkiä, että otetaan teltta ja otetaan niinku yökamat ja sit yövytään teltassa jossain metsässä. Ja tänä kesänä mä ajattelin yöpyä ainakin 2 yötä putkeen jossain metsässä silleen, että mulla on vaan teltta, ruokaa ja kaikki ne telttakamat ja olla siellä silleen luonnon armoilla. Mä oon tässä viimeisen vuoden aikana ruvennut harrastaa sellaista asiaa kuin kiipeileminen. Mä oon muutaman kerran käynyt kiipeilemässä kiipeilykeskuksessa mun kavereitten kanssa, mutta se on jäänyt vähän silleen taka-alalle se harrastus. Et mä en oikein käynyt kuin ehkä 3-4 kertaa kiipeilemässä tänä keväänä ja viime syksynä. Joten nyt mä ajattelin ottaa itteni niskasta kiinni ja käydä kiipeilemässä ainakin 2 kertaa kuukaudessa tämän kesän aikana. Mä rakastan käydä ulkomailla, joten tää kohta tulee olemaan käy ulkomailla ainakin kerran tänä kesänä. Mä oon lähdössä just Norjaan, mut sitä ei lasketa vielä ulkomaanreissuksi, koska mä tiesin siitä jo ennen kuin mä tein tän videon. Joten käy ulkomailla ja tee siellä jotain kivaa. En mä tiedä. Tää kohta on sellainen, että mä en oo päässyt tätä aikaisemmin toteuttaa, koska mulla ei ollut autoa. Me ollaan puhuttu tästä jo koko teini-ikä, että pitäisi lähteä roadtripille, mennä jonnekin, käydä ulkomailla tai ajella Suomessa autolla, mutta viime kesänä mä sain auton ja nyt tää on mahdollista, joten tänä kesänä mä aion toteuttaa roadtripin.
Mä tykkään kauheasti opetella kaikkia uusia asioita ja luoda kaikkea uutta. Tänä kesänä mä ajattelin opetella ainakin yhden uuden taidon. On se sitten soittamista, kieltä, suppailua, jotain. Mä en tiedä vielä mitä. Se tulee varmaan tästä kesän aikana ilmi, mikä tää taito on, minkä mä aion opetella. Mutta siis tämän kohdan aihe on opettele uusi taito. Ja mä haastan teidät kaikki opettelemaan jonkun uuden taidon tänä kesänä. Tämä kohta tästä listasta on mulle ehkä ehdottomasti yksi tärkeimmistä. Mä viime kesänä otin elämäni ensimmäisen tatuoinnin tähän jalkaan. Sen kuvan näette jossain tässä. Siinä on Nuuska Muikkunen matkalla etelään. Mä oon samanlainen tyyppi, mä oon aina matkalla jonnekin, joten siksi Nuuska Muikkunen. Tänä kesänä mä ajattelin ottaa mun elämäni toisen tatuoinnin, joka tulisi tänne kylkeen. Tää mun toinen tatuointi tulee olemaan sellainen pieni tyttö, joka päästää ilmapallon ilmaan. Ja se tulee olemaan muistotatuointi mun mummolle, joka on kuollut vuosi sitten. Mä haluaisin ottaa sen tatuoinnin tänne kylkeen, vasemmalle puolelle tohon sydämen lähelle, koska sit se olisi aina mun sydäntä lähellä se mummo. Tässä oli mun Summer Bucket List 2017. Kommentoi tonne alas, jos sulle tuli jotain hyviä ideoita, mitä mä voisin vielä kokeilla mun bucket listissä, tai mitä mä voin ottaa mun bucket listiin ensi vuodelle. Ja kommentoi myös, jos sä haluat tehdä jotain näistä asioista, mitä mä aion tehdä tänä kesänä. Kiitti kun katsoit tämän videon, oli kiva nähdä taas, joten ensi kertaan se on moro!